Moi, minä olen Ramin ja mun vieressä on mun kaveri Fam. Tampereen Muumipalo-show tuo talven lämpimän ja taianomaisen tunnelman. Siitä jatkoimme joulutorille, jossa näimme, miten eurooppalainen perintö elää valoissa, käsitöissä, ruoassa ja perinteisessä. Minulle perintö tarkoittaa sitä, että vanhat tarinat ja taidot pidetään elossa. Torilla näimme käsitettyjä kintilöitä, puutöitä ja suomalaisia ruokaa, jotka näyttävät suomalaisen tavan juhlia talvea. Jokainen myyntikoju tuntui pieneltä palalta historiaa. Minulle mielenkiintoisinta oli se, että joulutori tuo yhteen ihmisiä monista kulttuureista, Pakistanista ja Vietnamista tulleina tunsimme, että voimme yhdistää omat perinteemme suomalaisen talven juhlaan. Kiitos, heippa!